Terve. Nykyään ruuassa ei ole ihan niin paljon ravinteita kuin siinä voisi olla. Ja Suomessa myös kasvukausi on tosi lyhyt. Meillä vaan tällä tavalla kesällä on ihan tuoreita kasviksia ja hedelmiä. Niin erityisesti Suomessa monet käyttää jotakin lisäravinteita. Mä käytän yleensä kalkkia. Tässä on kalkki, kalsium ja sitten tässä on mukana D-vitamiinia. Se imeytyy paremmin. Kalkki ja sitten D-vitamiini. Ja kun mä katson täällä, niin tässä on yksi tai kaksi tablettia. Nyt mä avaan tabletin. Yksi tai kaksi tablettia. Nämä on aika isoja, nämä on sellaisia purutabletteja. Ei maistu pahalle, voi syödä ihan tällaisena. Ja C-vitamiinia aika monet syö. Mä en syö aina, mutta joskus talvella tai flunssakauden aikana tai jos on tulossa kipeäksi, niin voi olla, että syön C-vitamiinia. Mä katson, tässä on myös yksi tabletti per päivä. Ja samasta syystä mä syön joskus sinkkiä. Tässäkin on yksi tabletti per päivä. Ja tässä sanotaan, että se lisää vastustuskykyä, immuniteettia. Ja sitten iho ja hiukset, ne tarvitsevat sinkkiä. Lapset joskus syövät monivitamiineja. Tässä on tällainen monivitamiini tabletti. Sitten B12 auttaa muistiin. Se, katsotaas, lisää energiaa ja aineenvaihdunta, eli se homeostasis. Ja sitten, jos sä olet väsynyt, niin ehkä B-vitamiini voi auttaa. Mulla on sitten täällä vielä toinen D-vitamiini, mutta se riittää, että otan yhdestä purkista. Mitä vitamiineja tai mineraaleja sä syöt sen lisäksi, että toivottavasti syöt oikein terveellistä, hyvää ruokaa? Onko sun mielestä tarpeellista syödä esimerkiksi, kun on pimeä talvi? Onko tarpeellista syödä esimerkiksi D-vitamiinia tai C-vitamiinia? Tarvitseeko ihminen lisäravinteita vai ei? Mitä mieltä sä olet? Sä voit kirjoittaa chattiin.